Varallisuutta kasvattamalla meistä itse kukin voi turvata omaa tulevaisuutta. Miten teillä Keski-Suomen osuuspankissa huolehditaan varallisuuden hoidosta? Keski-Suomen osuuspankissa OP Private vastaa varallisuuden hoidosta. Olemme vahvasti paikallinen toimija, mutta meissä yhdistyy myös ison talon vahvuudet. Millaisia asiakkaita te palvelette? Asiakkaanamme on yksityishenkilöitä, yrityksiä, erilaisia yhteisöjä ja yhteinen tekijä heillä on, että varallisuutta pitäisi olla kertynyt muutama 100 000 euroa. Ja toinen yhdistävä tekijä toki, että he tarvitsevat luotettavan kumppanin tämän varallisuuden hoitoon. Ihmiset ovat hyvin erilaisia ja joillekin jo pieni sijoitusten arvonvaihtelu aiheuttaa unettomia öitä. Miten tämä on huomioitu Keski-Suomen osuuspankissa? Meidän tehtävämme on huolehtia siitä, että asiakas saa nukuttua yönsä rauhassa. Ja meidän mielipiteemme omaisuuteen on, että sen pitäisi tuottaa elämään lisäarvoa. Sen takia lähtötilanteessa on hyvin tärkeää määritellä oikeanlainen riskitaso, jolla sitä tuottoa lähdetään sitten tulevaisuudessa hakemaan. Miten sitten varmistutaan siitä, että riski ja tuottotavoite ovat asiakkaalle sopivat? Meillä on iso määrä ammattilaisia, joiden kanssa yksissä tuumin voidaan määritellä oma riskitaso ja tuottotavoite. Ja lisäksi pitää ottaa huomioon, että elämäntilanne vaikuttaa aina tähän sijoitussuunnitelmaan. No otetaan esimerkiksi vaikka asiakas, jolla on tavoitteena jäädä eläkkeelle ennen virallista eläkeikää. Ensimmäisessä tapaamisessa määrittelemme asiakkaan riskitason, tuottotavoitteen ja jos elämäntilanne on sellainen, että hän haluaa jäädä aktiivista työelämästä pois, niin työssäolon aikana haemme markkinoilta parasta mahdollista tuottoa ja kun eläkeikä lähestyy, salkkuja muutetaan siihen suuntaan, että pääomat pysyvät kasassa ja saadaan vuosittain riittävästi kassavirtaa omaan elämään. Miten sitten varmistetaan, että asiakkaalla on käytössään tuotteet, jotka hän varmasti myös tuntee ja tietää? Sijoittajakuvakartoituksessa määritellään myös se, että minkälaisista tuotteista ja ratkaisuista asiakkaalla on tuntemus. Ja kun tehdään tätä suunnitelmaa, niin emme tule käyttämään sen kaltaisia tuotteita, mistä asiakkaalla ei ole tietämystä. Elämä muuttuu ja olosuhteet muuttuu. Miten te pysytte kartalla siitä, että kartoitus on varmasti ajan tasalla? Kartoitus ei ole missään tapauksessa kertaluontoinen prosessi, vaan kaikille meidän asiakkaillemme niin kartoitus pyritään täyttämään vähintään kerran vuodessa. Koska elämä muuttuu, markkina muuttuu, tilanteet muuttuu, niin kartoituksen pitää muuttua sitä myötä. Miten tämä suunnitelma toteutetaan? Eli miten varainhoito käytännössä toimii? Karkeasti jaoteltuna meillä on 2 tapaa toimia OP Privateissa. Kaikki asiakkaat ovat sopimusasiakkaita. Ja on asiakkaan tahtotilasta kiinni, että haluaako hän, että pankki hoitaa omaisuutta täydellä valtakirjalla vai haluaako hän itse ottaa kantaa näihin sijoituspäätöksiin. Ja mikäli asiakas haluaa antaa pankille niin sanotusti täydet valtuudet, hoidamme asiakkaan varallisuutta valitulla strategialla, mutta mikäli asiakas haluaa itse osallistua päätöksentekoon, teemme konsultatiivisen sopimuksen, jolloin pankki tuo asiakkaalle ideoita ja ajatuksia ja hän itse sitten päättää, että toteutetaanko. Tuohan kuulostaa yksinkertaiselta. No itse asiassa sijoittaminen loppujen lopuksi on melko yksinkertaista, mutta strategioitahan meillä on käytössä lukuisia erilaisille ihmisille erilaisiin elämäntilanteisiin ja useilla asiakkailla on yhdistetty useampia strategioita. Saattaa olla, että 2/3 varallisuudesta on tämmöisessä täydenvaltakirjan ratkaisussa ja esimerkiksi 1/3 hoidetaan konsultatiivisesti, jolloin asiakas pystyy itse ottamaan kantaa sen salkun toteutukseen. Miten asiakas voi varmistua siitä, että asiat ovat jatkuvasti hyvässä hoidossa ja että ne hoidetaan suunnitellulla tavalla? Kun suunnitelma on tehty ja salkut toteutettu, niin 3 tärkeä osio on seuranta. Ja seurantaan liittyy se, että meillä on laadukas raportointi. Me raportoidaan varallisuuden kehityksestä sovittuna ajanjaksoina. Ja useamman kerran vuodessa me istutaan asiakkaan kanssa samaan pöytään, katsotaan miten salkut on mennyt, miten markkina käyttäytyy. Ja kuten tuossa aiemmin tuli ilmi, me päivitetään sijoittajakuvakartoitus ja katsotaan, että onko sijoittaja-elämäntilanne radikaalisti muuttunut ja tarvitaanko toimenpiteitä tämän suhteen. Tämän lisäksi toimitamme asiakkaille viikoittain OP Pohjolan markkinanäkemyksiä, analyysejä ja aika ajoin järjestämme varsin hyviä asiakastilaisuuksia, mikäli sellaiset kiinnostaa. Useinhan ihmisillä on myös kiinteistösijoituksia ja metsää ja muuta. Miten tämä otetaan toiminnassa huomioon? No itse asiassa tässä tulee vastaan nämä ison talon edut, että OP Private tuottaa laadukasta varainhoitoa suorilla sijoitusinstrumentilla, osakkeilla, joukkovelkakirjalainoilla ja rahastoilla. Mutta meillähän on osuuspankissa käytössä kiinteistökeskus, jolloin pystymme hallitsemaan kiinteistösijoitukseen liittyvää varallisuutta,
meillä on metsäasiantuntijoita. Itse asiassa saman katon alta saa Pohjolan vakuutuksia, jolloin voidaan sanoa suuressa kuvassa, että kaikki finanssivarallisuuteen hoitoon liittyvät palvelut löytyvät saman katon alta. Tuossa oli aiemmin puhetta sijoittamisesta. Mitä eroa sijoittamisella ja säästämisellä sitten on? Säästäminen, siihen säästetään kuukausittain ja sijoittamiseen jo kertynyttä varallisuutta. Miten te toimitte säännöllistä säästämistä harkitsevien asiakkaiden kanssa? Teemme jokaiselle oman säästösuunnitelman. Määrittelemme säästösumman, tuottotavoitteen ja oikean riskinkantokyvyn. Näihin pääsemme keskustelemalla asiakkaan kanssa, mikä on hänen säästöaikansa. On eri asia säästää omaa eläkettä varten tai esimerkiksi ensi kesän lomaa varten. Minkälaisiin asioihin asiakkaat sitten tyypillisesti haluaa säästää? Monet varautuvat tulevaisuuteen, jos tulee jotain yllättävää, taikka on suunnitelmissa joku kiinteän omaisuuden hankinta tai mahdollisesti sitten se lomamatka, johon koko perhe vaikka lähtee mukaan. Mites jos asiakas haaveilee vaikkapa lomamatkasta ja toisaalta sitten siintää mielessä haave kesämökistä? Siinä kannattaa tehdä kaksi erillistä suunnitelmaa. Lomamatka on lyhyemmän ajanvälin suunnitelma ja taas kesämökki pidemmän ajanvälin suunnitelma. Tietysti säästösumma sitten katsotaan, että mikä on sopiva jokaisen omalle kukkarolle. Useimmiten kannattaa valita kaukana tulevaisuudessa oleviin haaveisiin tuottohakuisempi vaihtoehto. Taas lähempänä olevaan vähemmän riskillinen vaihtoehto. Entä sitten asuntosäästäminen? Miten se kannattaa toteuttaa? Tuo onkin erittäin hyvä kysymys. ASP-tili on nuorille erittäin hyvä säästämismuoto, jotka haaveilevat oman asunnon hankinnasta. Jo pienelläkin säästösummalla kasvaa sievoinen summa pitkällä aikavälillä ja vielä tälle maksetaan erittäin hyvää korkoa. No, mitkä olisi sitten sellaisia yleisiä vinkkejä kaikille säästämisen aloittaville? Heräteostokset monesti sekoittavat säästämissuunnitelman. Säästäminen kannattaa tehdä jollekin muulle kuin pankkitilille. Lainasta säästämiseen, esimerkiksi jos asuntolaina tai autolaina on loppumassa, kannattaa sama summa alkaa säästämään ja se ei kovin paljon vaikuta taloutesi sen hetkiseen tilanteeseen. Ei kannata stressata säästämisestä, vaan kannattaa katsoa sopiva säästösumma omalle kukkarolle sopivaksi. Paras hetki aloittaa säästäminen oli eilen, toiseksi paras hetki on tänään. Onko sulla jotakin sellaisia haaveita, mitä haluaisit toteuttaa säästämällä? Kyllä on. Olen haaveillut flyygelistä. Okei. Hyvältä kuulostava ajatus. Minkä arvoinen se flyygeli esimerkiksi voisi olla, mitä sitten hankkisit? No itselläni on yksi ihan nimenomaan tietty merkki ja malli mielessä ja 69 000 euroa olisi hintaa sillä. Hyvä. Miten kiire haaveen toteuttamisella olisi? No, jos suurin piirtein 10 vuoden päästä tai 10 vuoden sisällä sen voisi toteuttaa, niin se olisi tietenkin mahtava juttu. Hyvä. Hyvältä kuulostaa. Kokeillaan. Lasketaan hieman, että minkälaista säästösummaa tämä sun haaveesi toteuttaminen sitten vaatisi. Jos aloittaisit säästämisen niin, että säästäisit kerran kuussa jonkun tietyn summan ja nyt se säästöaika olisi se 10 vuotta, niin huomaat, että 100 euron säästösummalla niin kasassa olisi ehkä noin 15 000 euroa sitten 10 vuoden päästä. Eli hieman suuremman summan se sitten kuukausittain vaatisi. Kyllä. Jos laitetaan kuukausisummaksi 400 euroa, niin silloin huomataan, että silloin ollaan aika lailla siellä lukemissa, mitä olet hakemassa. Nyt tässä on useampia käyriä tässä kuvassa ja tämä lopputulemahan johtuu tai riippuu sitten siitä, että kuinka paljon käytetään korkosijoituksia ja kuinka paljon osakesijoituksia. Osakesijoituksissa on suurempi tuotto-odotus, sen takia säästöön kertyvä summakin on sitten suurempi. Osakemarkkinoille säästettäessä täytyy muistaa sitten se, että arvoheilahtelut saattavat olla isoja. Aivan, aivan. Eli jos valitsemme hyvin osakepainotteisen vaihtoehdon, niin pitää olla valmis myös sietämään sitten sitä, että 10 vuoden aikana jossain vaiheessa säästösumma saattaa jopa pienentyä. Aivan, aivan.
verkkosivuiltamme löytyy kiva sarjakuva, jota kannattaa käydä katsomassa, jos säästämisen aloittaminen kiinnostaa. Moni ajattelee niin, että kun palkka kuukausittain käteen tulee, niin kuluttaa sitten siitä osan ja säästää loput. Mutta toimien näin, niin yleensä aika vähän jää jäljelle. Sen takia kannattaa aloittaa siitä, että siirtää jotakin syrjään ja kuluttaa sitten loput. Kuluttaminen on sinällään mukavampaa kuin säästäminen ja sen takia varmaan niin monelle sen aloittaminen on sitten kuitenkin yllättävänkin vaikeaa. Eli nyt jos mennään näihin kuviin, niin tässä toinen esimerkkitapauksemme Henna Huoleton ajattelee niin, että mitäpä sitä säästämään ja käyttämään rahaa joskus vuosien päästä, vaan käytetään se heti ja saman tien. Sen sijaan Sanna Säästäjä miettii asian vähän toisin, eli laittaisi säännöllisesti rahaa sivuun ja mitään suunnitelmia hänellä ei sinällään ole, mutta toisaalta ajattelee niitä, kyllä niitä suunnitelmia ajan mittaan sitten löytyy. Henna käyttää rahaa aika huoletta ja kuukauden lopussa tili on sitten aina tyhjä. Mutta toisaalta hän sitten ajattelee, että no eipä siitä palkasta mitään tarvitse jäädäkään, vaan käytetään se mitä tulee. No sitten taas Sanna miettii, että rahastosäästäminen olikin itse asiassa aika helppoa, että palkkapäivänä tietty summa menee sitten sivuun ja hän on oppinut sitten sopeuttamaan ne kuukauden menot niin, että se pienen summan sivuun meneminen ei haittaa. No Henna jatkaa samaan malliin kuin ennenkin ja säästöjä ei tietenkään kerry. Toisaalta häntä rupeaa välillä harmittamaan sitten se, kun ei niitä säästöjä yhtään ole, niin ei sitten pystykään toteuttamaan kaikkia asioita, mitä haluaisi toteuttaa. Sanna toisaalta seuraa niitä säästöjään ja on iloinen siitä, että säästöä on alkanut kertyä. No jossain vaiheessa Henna törmää sitten lehtijuttuun rahastosäästämisestä ja kuitenkin rupeaa pohtimaan sitä, että aloittaisinko säästäminen. Samaan aikaan hän sitten juttelee naapurinsa kanssa, joka toteaa, että ei nyt kannata mihinkään sijoittaa, että asiat on niin huonosti firmoilla ja rahat on parhaiten turvassa patjalla, joten Henna jättää sen säästämisen sitten edelleen tekemättä. No Sannakin huomaa, että osakekurssit ovat laskeneet ja säästösumma on jopa laskenut välillä, mutta hän ajattelee niin, että nythän sillä kuukausisäästöllä saa sitten taas enemmän niitä rahasto-osuuksia, mihin hän on säästänyt ja ajattelee niin, että jossain vaiheessa niiden arvot sitten taas lähtee nousemaan ja nukkuu yönsä ihan rauhassa. No Henna miettii edelleen, että olisiko kuitenkin vähän huolettomampaa, jos olisi niitä säästöjä. Ja toki vähän harmitteleekin sitä, että sitä säästämistä ei todellakaan tullut aikanaan aloitettua. Sanna taas sitten lähtee toteuttamaan niitä haaveitaan ja on lähdössä maailman ympäri matkalle. Sen jälkeenkin Sanna jatkaa säästämistä.